Missäköhän mä oon? Mites mä löydän täältä ikinä kotiin? Kuka sä oot? Kerro, kuka sä oot. Mä muuten sä saat. Ai, en mä saan mitä? Ai katua? Joo, katua. Jaa, okei. Mä oon Alice. Kuka? Alice? Ai, okei. Entäs sä? Mäkö? Mä en oikein saisi kertoa tuntemattomille nimeäni. Ai. Moikka. Hei, oota. Niin. Saisit sä neuvoa reitin mulle kotiin? No, riippuu vähän, että missä sä asut. Mä en kyllä tiedä missä mä oon tai missä mun koti on täältä päin, mutta niin. Ai jaa, no en kai voi. Tai ehkä voinkin, jos sä kerrot mulle. En mä voi. Mutta, no sitten. Hei hei. Osaatteko te neuvoa, missä mun koti on? Jaa, no sinne menin. Eikä se ole sattunut. Sinut on pakko viedä sairaalaan. Päivää. Hei. Miten hän voi? En mä tiedä. Miten niin ette tiedä? Koska potilas on karannut. Mitä? Kyllä. Emme löytäneet tästä sängystä enää potilasta. Oikeastiko? Kyllä. Voi ei. Niinpä. No, mitä minä voin tehdä? Sinähän voit odotella, jos saamme tietoa hänestä, niin ilmoitamme sinulle. Ai. Okei. Joo, mutta menepä nyt. Joo. Toivottavasti hän löytyy pian. Hehe, he eivät näkään tajua mitään. Kuulinko jotain? Tähän on jäänyt vain hiekkaa jäljelle hänestä. Tästä täytyy ilmoittaa hänelle. Hehehe. Hyvä valhe. Vähän levitetään tätä tänne vielä. Näin. Jätetään tassun jälkiä. Näin ja moikka! Levitetty ja tassun jälkiä. Täällä kummittelee.
Hei, täällä terveydenhoitaja. Juu, tulkaa tänne pian. Kyllä. Mikähän voi olla noin tärkeää, että heti pitää tulla. Niin, mitä asiaa? Hyvä, että tulit. Katso hänen petiään. Siinä on vain hiekkaa ja tassun jälkiä. Niin, eli hän on ollut siis täällä. Mennään kertomaan tästä poliisille.